Tämä on Zoe Trent, diivakoira, jonka ääni on... No, koiran. Jaa, onpa kiusallista. Tämä tyylikäs King Charlesin spanieli tietää kaiken viimeisimmästä koiramuodista. Entisenä koiramallina Zoe on aina valmiina lähikuviin ja rakastaa olla huomion kohteena. Tämä on liikaa, en kestä. Ota mikki käteen ja laula Zoen ja ystävien kanssa Littlest Pet Shopissa. Haluatko tietää lemmikeistä lisää? Katso littlestpetshop.com.